today is very good today, 'cause I have a plan to make more money. Are you here, my good old friend? Your good friend, I am back. How are you today? I am your best friend, am I? What did you say to me? I am not your friend anymore. This is how it ends today. It is going to be really, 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 really sad. Ah, it's really ending. Oh, we are going to back to Britain, my friend. It's going to be okay. Kauhutarinoita takametsästä. No ei nyt ihan, mutta aika läheltä. Anteeksi, kauhutarinoiden päätösjakso. No ei kai toi haittaa ketään. Haistelitko sinäkin sitä, se haisee niin hyvälle, se tekee sulle hyvän fiiliksen, kun sinä sitä vähän haistelet. No pitää vähän haistella sitä liimapuikkoa. Jaha, mitäs tuhmuuksia täällä tehdään? Ei kuulu sulle. Ai ei kuulu. Kyllä kuuluu. Emme täällä mitään tehdä, me vaan haistelimme tota noin. Haistelitte mitä? Liimapuikkojako sitä täällä haistellaan? Hetkinen, olemmeko me joskus tavanneet? Vaikutat hyvin tutulta, ihan kun olisin nähnyt sinut jossain. Sinä olet idiootti. Minulla on minun oikeudet, jätä minut rauhaan. Sinä olet lepakkomies, tai siis korjan... Tulevaisuuden lepakkomies. Älä nyt viitti olla tollainen, minä olen Perseväylä. Se on minun nimeni, minä en ole mikään lepakkomies. Sinä olet erittäin ilkeä. Minä aion kertoa sinun vanhemmillesi, miten ilkeä sinä olet. Okei, minä tunnustan. Me haisteltiin tuota punaista otusta tuolla nurkassa. Punaista otusta? Mikä punainen? Sehän on haiseva läskiperse. Läskiperse. Teletappi! Onko tämä joku uusi kersapuuma? Nyt lapsukaiset, menkää kotiin häpeämään! Nä. Tule heti takaisin, tai minä soitan sinun vanhemmillesi. No, et jättänyt muuta valinnan varaa. Nä. Meni kasvoku lappu pupäksyyn. Haissa ukko, iso paska! Mikäs toi tommonen on? Vitun pelkuri! Hiljaa! Näetä se lepakkomies osaa lentää. Ainakin pääsin siitä lopullisesti eroon. Noni, sinä ilkeä kersa. Sinä olet muraaja! No, sinä olet ilkeä kersa. Tuijotappa minun sormiani. Anteeksi. Hyvä läskiperse, tämä on sinun syytäsi. Valmistaudu, täältä tulee voimaa! Pakku! Kierroksi hyvä asiakas, minun palli meni rikki! Minun palli ai niin, teletappia, ei saa potkaista palleille! Hade! Vielä kerken enää muutama metri. Mm-hmm.
Se on edelleenkin yhtä friikin näköinen. Minua alkaa jo pikkuhiljaa pelottamaan tuo naama. Wow, wow. Jaha, puhelin soi. Ja kuka se mahtaa olla? Mulla on järkätys, sulla on ansaa, kun minä korjaan juhlat. Tule tänne, niin me pidämme sinulle juhlat, koska sä oot niin siisti. Selvä, toi kuulostaa aivan loistavalta. Joten minä tulen heti. Siitä on jo aikaa, kun viimeksi pailasin kunnolla. Ihan kun jotain olisi vialla. Minä tunnen sen jo kehossani. Se taitaa olla tuo naama. Siinä on jotain. Se on jotenkin niin mystinen. Se aina tuijottaa minua. Minua alkaa pikkuhiljaa pelottamaan tuo naama. Mutta älä väliä. Mä menen tästä pailaamaan. Noni, sieltä se meidän yllätys vieras tulee. No tämä oli sinun ideasi. No älä nyt minulle anna kunniaa. Tämä oli myöskin sinun idea. No joo. Mitä sinä haluat tehdä tuolla krona? Terve, miten menee? Katsokohan tätä. Jaha, mikäs se tämmönen? Onkos tämä joku lahja minulle? Kiitoksia paljon. Kuinka te voitte tehdä tämän minun? Minä vasta sain sen parisen jaksoa sitten. Te olette hyvin julmia, ilkeitä munkkoja. Mutta kuitenkin minä aion kostaa teille. Hän oikein sulla. Parempi olisi, jos menisi makuulle, jotta minun ei tarvitse jahdata sinua. Älä jauha jätkä paskaa! Älä edes yritä lähteä pakoon, koska sinä et pääse minua pakoon! Mitä sinä teet? Älä yritä rimpuilla. Pysy nyt paikallasi! Etkö sinä osaa totella minua? Oletko sinä kuuro? Perkele, pysy nyt aloillasi! Vitun ääliö! Perkele! Noni! Perkele! Älä edes luule, että se on ohitse! Kerrankin katso minuun päin! Minä olen pahoillani! Hemmetin ukko häpeä nyt. Häpeä ukko nyt kunnolla. Häpeä. Häpeä. Hyi. Voisit joskus katsoa minua silmiin. Hävettääkö sinua niin paljon, että et kehtaa katsoa minua? Minun palmeni ryhdään. Tällainen sattuu. Sattuuko? Mitäs menit rikkomaan minun tardikseni? No, haluakos poika maistaa minun tuomitsevaa sormea? Kato nyt, se on kiinnostunut sinusta. Älä tee sitä! Älä kiltti! Kiltti! Älä tee sitä! No, mä vaan tökkäsen. Valitettavasti tämä kohtaus tarvitsee ladattavaa lisäsisältöä. Sanoiko joku ladattavaa lisäsisältöä? Yeah. Oh my god! Siis ladattavaa lisäsisältöä! Saanko mä vähän rahastaa teitä, hyvät katsojat, tällaisella turhalla ladattavalla lisäsisällöllä? No niin, kukas teistä aikoo ostaa tämän ladattavan lisäsisällön? No mä tässä odottelen, jos tuota postiluukusta tippuisi vähän kolikoita. Ei kukaan! Te ette sit saa nähdä tota sikamakeeta kohtausta! No, te saatte tyytyä tuohon sensuroitun kohtaukseen. Minä olen erittäin pettynyt teihin. Hävitkää. No, mä vaan tökkäsen. Hellästi. Ei kai sinun sattunut. No mun palleihin sattu. Mut muuten mä en olekaan. Odotahan sinä hetki, minä käyn tarkastamassa, että onko tuolla äijällä yhtään aivoja sen päässä. Hohoja, ton tylsää. Antaaks mitä? Ja tässä on sulle lahja. Ole hyvä. Mitä sinä teet?
Olisi pitänyt arvata, että sen päässä on haiseva läskiperse. Kiitoksia paljon ilman sinua. Kyllä minä... mä tiiän, mä oon niin siisti. Ja muuten, ei pahalla, säkin oot aika siisti. Oli muuten ilo palvella suille maata teletapelta päällikön kanssa. Mutta nyt minun täytyy kävellä tuonne horisonttiin. Missä minä olen? Pahamo! Mitä on tapahtunut? Minä olen minä itseni! Sinun päässäsi oli teletappiloinen. Teletappiloinen? Mitä? Teletappiloinen. Ja jossain vaiheessa se oli tunkeutunut sinun päähäsi. Tämä ei ole. Hyvä mies, nyt et tiedä mitä menit tekemään. Nosta minun housuni ylös, koska minulla on pyhä perse. Tarkoittaako tämä sitä, että minä ymmärrän? Minä ymmärrän. Tuo on minun synkin salaisuuteni. Minä saisin siitä, kun menin pyykimään perseeni pyhään kirjaan. Minä tiedän mitä minun täytyy tehdä. Voitteko koskaan antaa minulle anteeksi? Hyvä mies, älä tee sitä. Mitä tahansa, älä tee sitä. Ei, älä tuulla elämääsi tommosen virheen takia. Älä tee sitä. Hän oli vielä hyvin, hyvin nuori. Älä syytä itteäs! Syytä itteeni? Miksi vitussa mä syyttäisin itteeni? Ja mä en edes tiedä, kuka toi heppu oikein oli. Sä oot aika tunteeton! Älä nyt jauha paskaa. Mulla on tunteet. No jos on, mutta sä et vaan näytä niitä. Paraskin puhuja, et sinä näyttänyt sinun tunteitasi. No, odota. No mä näytän mun tunteeni. Mä oon hyvin surullinen. Mitä vittua toi nyt oli olevinaan? Minun tunteeni? Sinä et tiedä, koska sinulla ei ole tunteita. Sinä tunteeton hirviö. Totta kai minulla on tunteet. Mutta minulla ei ole tunteita sinua kohtaan. Mikä toi on? Hyvät hyssykät sentään, sehän on tunnistamaton teletappi. Loppu. Luuletteko tosiaan, että se loppuu tähän? No ei todellakaan. 3 kuukautta myöhemmin. Auttakaa minua. Mikä toi oli? Huuhaa se metsän peikko. Halo? Onko siellä metsän peikko? Kuka täällä on? Ne raiskasivat minut. Ne tekivät minulle kokeita. Siis kuka ja missä? Hyvä herra. Onko kaikki kunnossa? Teletapit varastivat minulta hyvin tärkeän asian minun takapuolesta. Ja sinne teletapit aikovat valloittaa maailman. Meidän täytyy pysäyttää ne keinolla millä hyvänsä. Hyvä herra! Kauhutarinoita takametsästä, no ei nyt ihan, mutta aika läheltä.